Moro, tää olis mun Scooter Check ja mä oon Nikke. Joo, eli aloitetaan täältä ylhäältä. Eli mulla on tässä Odi Longneck, donitsit sahattuna kyllä ja tällaiset hienon väriset. Ja sit tässä on Odin Barendit, aika hito hyvät. Ja sitten tässä on tämä Madin VX3 tanko. Madin klämppi. FS on headsetti. Ja tämä Madi Extreme porkki, aika hemmeko hyvä kyllä. Oon tykännyt ihan hirveästi. Sitten Eagle Sport Fulcore renkaat Dissin-laakereilla. Ja Tilti parkkipegi, vähän löysää kyllä, mutta ei siitä. Sitten tässä on tää Madin VX3 dekki. Mobin grippiteipillä ja Madin jarrulla. Sitten takana sama Eagle Sport Fulcore Dissin laakereilla. Se oli siinä.